Mennään, mä laitan tälleen minun. What's up my summer vlog guys? Woo! Mitä ootteks heti juomassa? Mistä on kaiken vanha? Valkea taivas, sanoja käännellään, kuin muovailu pahaa ajatellaan. Näkevämme samat kasvot, lumimiehen sopivasti muistetaan. Vain puolikas totuus siitä, kuinka vapaita ollaankaan. Ollaanko tämä kesä näin? Puistojen katveissa taistelut kuviot. Ollaanko tämä kesä näin? Sulla on syksyllä uudet kuviot. Arkeologiset kaivaukset ja muut. Fuck you. Fuck you. Niin. Mä tässä ylös. Mitä vittua? Lopeta ääntä nyt! Lopeta piereskelyä. Mä osatako? Osaatteko te tällä? Joo! En mä osaa. Mä osasin jo. Mitä ne meistä kertoo? Mikko näki liikaa, kai se aavistiva. Puna pysyi hiljaa. Pysyi hiljaa. Sana! Se katoks se kuva? Onko tämä kesä näin? Puistojen katveissa taistuvat kuviot. You can do it. Jump on this thing. Tämä kesä näin? Oh. Syksyllä uudet kuviot. Arkeologiset kaivaukset ja muut. Ollaanko tämä kesä näin? Ollaanko tämä kesä näin? Tyttöjen huiveissa taistuvat kuviot. Ollaanko Mä toivon, että Rosa ei ikinä onkin lapsi. Moi kaikki. Tää on vaan liikaa mulle, mä enää pysty tähän. kasvot talven tuppisuun? Sano moi. Onks teillä koskaan Sano moi Sandras. No oot sä Iivusta? Niin Iiva ja Lilja, sanokaa moi. Woo! Moi. Hyvää päivän jatkoa. Guys, mä oon just voittanut The Ultimate Lesbo-kilpailun. Okei? Mä oon lesbompi kuin this bitch. Kun eka kerran me tavattiin hissis, enpä ois sitä arvannut, että susta tulee mun siideripissis. Ja mä haluan vaan sut. Mulla on vitun kovat kusihätä. Okei. Silloin aloin jo aavistaa, että joku spesiaali keissi tää olis. Ja aika vaan fiilistä vahvistaa. Kuuma kuumempi kuumis, nyt sä päädyit tän biisin kuukiksi. Hotti, hotti, hotti.
cost a million to look this good. Kuuma aurinko, let's grow some more. Syksyn tulee, yhä sen tunne. Ja nyt haluan antaa sulle vispipuuron, värisen suukon, yli pyyhkivän sadekuuron. Paljon värejä ja mieluiten pinkki, kylmiä Mä voin zoomaa sun silmää, kato tänne. Kuuma kuumempi kuumis. Mulla on synttärit ja Iida. Mulla on synttärit ja Iida teki jotain tosi pahaa. Se feidää mut Samun laidan takia. Näytä sun naama. Saana pesä sen käsiin. Saana pesä sen käsiin, joten mä otan tästä salavasta kokista. Se ei huomaa mitään. Minun pyllyäni. Minun lapseni. Ei kun, isä, onko hommaa sheivaa oma pyllyni? Minun lapseni. Ja aika vaan fiilistä vahvistaa. Kuuma kuumempi kuumis. Nyt sä päädyit tän biisin kuukiksi. Hotti, hotimpi hottis. Hei. Sä pakkaat laukut ja tuotat aikataulut. Mä laulan mun laulun. Guys, onks tää Getto Bros? Iltapäivä teille, I hope you like jammin'. Talven tuiskus mun mieleeni muistuu. Fuck out the boys! Kesäterassi, kuuma aurinko. Hei, hei, hei. Toi oli niin kuumaa. Nyt sä päädyit tän biisin kuukiksi. Hotti, hotimpi hottis. Hei, Taylor hei, Swift. hei. Ja mä vihaan Taylor Swiftia. Kuuma kuumempi kuumis. Söisikö tulos, mutta kun se on väärin. Hotti, hotimpi hottis. Yeah, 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 yeah. My girls. I love alcohol. My girls. Ja Kosken korvaa, I love you. Voiko joku sanoa, että tää on kannustavaa? Guys, don't get anorexia. You will die. Niin, se on paha. Oh, life is bigger. It's bigger than you are not me. The lengths that I will go to, the distance in your eyes. Piilottaa Mr. Goodin. Too much. I set it up. That's me in the corner. That's me in the spotlight. Losing my religion. Trying to keep up. I don't know if I can do it. Oh no, I said too much. Vitun tällainen. No mä tiedän toimiks tää, okei. Uskon mun. Mulla tuli paineita, jos joku uskoo mun. Elämä on paskaa. Toi ei ole hyvä. Hyvä sinä. Kenes juoma oli? I guess we'll never know. Se oli Saanan. Mut ette ikin tiedä! Hei, Saana haisee kakalta. Brought me